Mä aina joskus mietin niitä, mistä sä oot kotoisin. Kun sä aina jotain kerrot, että sitten piti hiihtää siellä jonka kaiken maailman honkien keskellä jotain. Nyt kun mä oon itse käynyt siellä päin, niin ei siellä mitään honkia enää ole jäljellä. Tiedätkö? Ne on kaikki hakattu. Niin sitten mä aina unelmoin joskus, että vois käydä katsomassa, että miltä joskus se näytti vaikka silloin, kun säkin olit nuori. Purotkin kuivia tai joet ja jos tulee niin vesipulat, ei puhdasta vettäkään. Niin. Ei tule kaivoloihin eikä minnekään. Niin se on se, mikä mua huolettaa. No niinhän se on. Ja sitä mä niinku, se on siksi mä sitä luonnonsuojeluhommaa. Älä ota liian suuria huolia, joita tyhden vaikuttaa. No sitä mä oon nyt harjoitellutkin tässä. Mutta osansa voi tehdä kuitenkin. Niin, voihan sitä yrittää. No mä yritän. Ei se kannata kaikkia maailmanmurheita ottaa niskaan. Niin. Mä teen sen verran, kun mä jaksan.